Ja moi taas tälleen pitkästä aikaa. Tämä video on vaan tämmönen nopea kuulumisvideo ja vähän selittelyä tästä mun kanavasta ja näin. Mulla on nyt aina ollut sillä, että mulla on ollut yli 2 viikkoa tai 3 viikkoa taukoa videoista. Ja sit mä oon niinku tehnyt aina seuraavan. Ja se on yleensä johtunut siitä, että mulla on nyt elämässä niin paljon stressiä. Mä stressaan aivan järkyttävän paljon. Se johtuu tosta koulusta, koska mä haluaisin saada hyviä arvosanoja, että mä pääsisin mun mieluisimpaan jatko-opiskelupaikkaan. Niin tää kevät on mulla tosi kiireinen. Ja mulla menee koko ajan energiaa, kun mä opiskelen. Mä en oikein jaksanut muitakaan someja silleen päivitellä. Instagram. Ei mitään jakoa, että mä jaksaisin sinne mitään kuvaa ottaa. Mä oon niin väsyneen näköinen melkein koko ajan, nyt teki mulla vähän tälleen, että mä en oikein pysy hereillä, kun mua väsyttää aivan järkyttävän paljon. Esim. Tänäänkin, kun mä tulin koulusta kotiin, mä rupesin heti tekemään ruokaa. Siinä meni about tunti, sit mä söin syömisen jälkeen. Mä menin hetkeksi pötköttään, mutta sit mä nukahin. Se on vähän just tämmönen, että mä en sais mennä tuonne sänkyyn ollenkaan, että mä en nukahtais, tai mua väsyttää niin paljon. Ja mä toivon, että te ymmärrätte, että mä todellakin haluan tehdä tätä, mä tykkään tästä, mitä mä teen, mutta mulla ei aina riitä energiaa tähän. Mulla on just nyt niin paljon muuta mietittävää. Mut muuten mulle kuuluu tosi hyvää, että mun elämä rullaa tosi hyvin ja näin. Ja se on tosi ihanaa, kun kevät vihdoin alkaa saapumaan, mutta tänään oli jotain vähän päälle -10. Joten eikä se takatalvi vaan tuu. Kokeet mulla on mennyt yllättävän hyvin ja mä oon itsestäni aika ylpeä ja mä oon yllättynyt myös positiivisesti. Eli muuten näin mulle kuuluu hyvää ja kesällä mä sain kesätöitä, joka on ihan tosi mahtavaa. Ja myös yksi asia, mikä mua stressaa aivan järkyttävän paljon, että pääsenkö mä sinne just mun haluamaani opiskelupaikkaan. Koska olisihan se aikamoinen pettymys, että haluaa johonkin, mutta sitten ei pääsekään sinne. Niin sit on vähän silleen, että miksi? Mä oon myös tosi kiitollinen teille siitä, että te olette antanut mulle tosi paljon positiivista palautetta. Se oikeesti auttaa mua myös motivoitumaan enemmän YouTubeen. Joten kiitos teille siitä myös tosi paljon. Mutta se on oikeasti tosi mahtavaa, kun mä oon saanut nyt viimeisimpiin videoihin tosi paljon positiivista palautetta, niin mä tuun siitä tosi hyvälle mielelle. Ja sit mä haluan tehdä tätä. Ja kaikki nämä niinku yläpeukut myös niinku auttaa mua siinä, että te haluatte, että mä teen videoita. Mua ei paljonkaan kiinnosta mitään niinku muuta ajattelee, miten mä teen näitä videoita, koska tää on mun tyyli, miten mä teen tätä ja mä haluan tehdä tätä just näin. Mut laittakaa ihmeessä kommenttiin paljon videoideoita ja sun muuta kivaa ja pistäkähän sitä peukkuun, niin mä myös tiedän, että te haluatte multa lisää videoita ja kenties aktiivisemmin. Mä mietin, että mä voisin pitkästä aikaa tehdä Q&A-videon, joten laittakaa niin paljon kysymyksiä tonne kommenttiin, kun keksitte, niin sit se video tulee paljon nopeammin. Mutta eiköhän tää video ollut tässä. Muistakaa kommentoida ja jos pidit tästä videosta ja et ole vielä tilannut mun kanavaa, niin pistä ihmeessä tilaukseen. Me nähdään ensi videossa. Moi moi!